hiljaisuuttas kestä en. Miksi olet seinä kylmä kivinen? Parhaimmat vuotemme yhdessä me löysimme. Pois emmehän voi heittää kaikkea, sitä oikeaa, hellää, kaunista. Kaikki ne hyväilyt, mitä nyt, mitä nyt? Uuden puiston tekivät, istuttivat puita, joita nurmen reunaan katselemaan jäi. Ne on pieniä, taitaa olla vahteroita, kasvun huomaa vasta jälkeenpäin. Et voi noin vain päättää, noin vain lopettaa rakastamasta mua, vai voitko? Olen sentään ystäväsi, edessäni pienet vahterat huolella suojataan sadan vuoden jälkeen niiden alla suudellaan. Miksi et halua enää minua? En haluaisi arvailla, yrittää sua lukea ja lukea sanoja tarjoilla, sitten lisää arvailla. Kyltti lupaa puiston valmiiksi jo syksyksi, lapset juoksee lohikäärmeen ympäri. Pienet vartalot puettui jo huolella, emmekö oo samalla puolella? Minä olen sinun, sinun kokonaan. Mikä sai sut murtumaan? Vai etkö ehkä koskaan ehjä ollutkaan, pienet vaan?